Sittenhän me ollaan siellä kaikki. Tästä tulee hauskaa. Siis miten niin me kaikki? Kaikki saman katon alla. Meistä tulee taas kämpikset. Pappa, tässä on vaan mua unohtanut. Hyvää muuta päivää kaikille. Tervetuloa ja tervetuloa. Tää on mun huone. Ei ole mun. Skäl. Mä en varmaankaan asu täällä kovinkaan kauan. Se on joku mies. Mitä? Mä muutan tänne. Mun elämä on ohi. Mun elämä on ohi, ei sulla. Saadaanko me lisää porukkaa? Mun nimi on Kristiina. Pilvi. Hei. Jos jotakin tekee oikein kovasti mieli, niin eikö sitä silloin kannata tavoitella? Raimo is mine. Isä, sä lupasit siivota täällä. Pöydät täynnä tällaista. Tiskit tiskaamatta. Koko kämppä hirveässä kaauksessa. Ja mitä helvettiä tuolla eteisessä on tapahtunut? Sä sanoit, että sulla on homma hallussa. Siis... Vähän armoa nyt mullekin. Mulla on ruuhkavuodet. Töissä on hirveetä. Jukka ei ole koskaan kotona ja Jesse puhuu vaan jääkiekosta. Ja sitten te kaksi vaan täällä niinku pelleilette, suttaatte ja söttäätte. Arvatkaa, miten epäreilulta se tuntuu. Kivat raivarit. Äitis, mutta aina ollut tommonen vähän temperamenttinen tapaus. Mikä sun nimi on? Pablo. Miten sun? Amanda. Hauska tutustua. Huomenta. Äiti, moi. Sä muutat takaisin kotiin. En. Hyviltähän nämä numerot näyttää. Ne on poissaoloja. Jos Jesse tarvii apua, niin mä voin kyllä sit auttaa koulujutuissa. Okei. Joo. Toi on oikein hyvä idea. Joo, mulle käy tukiopetus koska vaan. Onko joku vinkuis? Se tulee ulkoa. Ei helvetti, se on mutsi. Mä yritin soittaa sulle! Tiedätkö, mitä me tehdään nyt? No. Sulle profiili Tinderiin. Ha, ei varmaan tehdä, ei. Miksi sun pitää olla aina dramaattinen? Kaikki menee aina mun edelle. Juotteko te täällä viinaa? Ei. Keskellä päivää? Ihan vaan lämmikkeeksi. Mikä täällä olisi kattaa? Ettei jollain olisi vaan paskat housuissa. Kaikki tää ei mitään mun uusmottani. Pysäytä! Siipi! Ihanaa!